Savi on materiaalina semmoinen, että siis joka ikisen ihmisen pitäisi sitä kokeilla. Se on erittäin ihanaa, että joku on joskus sanonut, että se on jopa terapeuttista. Voi se ehkä ollakin sitä. Ja sitten se on niin ihana, savi on siitä ihana materiaali, että jos menee piloille, niin sitten vedetään uudestaan koko homma ja aloittaa alusta. Mä olin silloin opiskeluaikaa kuukauden semmoisessa työharjoitteluvaihdossa Tanskassa. Mä olin Bornholmin saarella, joka on tosi rehevä ja semmoinen luonnonläheinen saari, niin siellä kun mä liikuin ja olen aina isä ja äidin kanssa paljon liikkunut luonnossa, niin sitten mulla tuli jostain siinä kauheassa ikävässä 1-2 mieleen, että meillä oli kotona täytetty huuhkaja. Ja mä oon meidän isän kanssa vienyt sen, meidän isä löysi sen kuolleen, ja mä oon vienyt sen niin meidän isän kanssa täytettäväksi. Ja sitten mä rupesin miettimään, että mikä se huuhkajan tarina oikein oli, kun sit meillä ei ole sitä enää ollut vuosikausia. Ja sitten jostain tuolta takaraivosta mulla tuli mieleen, että meillä oli journalisetteri, joka palotteli sen täytetyn huuhkajan sitten yksi kerta. Se oli ihan 1000 palasiksi pistetty se. Ja se jotenkin siitä huuhkajasta sitten lähti, kun mä sitä niin siellä kauheassa koti-ikävässä pohdin tämmöistä ihmeellistä asiaa. Muistin, että mä oon joskus haaveillut, että olisi hienoa kokeilla dreijaamista. Ja sitten mä hain kouluun ja en mä kyllä dreijaa, mutta keramiikkaa teen kyllä. Että se oli jotenkin semmoinen. Se oli vaan itänyt tuolla ajatuksissa siis ihan niin kuin varmaan muksusta saakka, mutta en mä ole koskaan ajatellut, että sä voisit työkseen tehdä. Jotkus elättää, jotkus ei elätä. Kyllä mäkin teen muuta työtä, että pysy hengissä. No mä tällä hetkellä, olen tehnyt jo toista vuotta, niin henkilökohtaisen avustajan työtä. Mä olen kiinnostunut tuosta ohjaustoiminnasta, mitä mä teen myös tässäkin työssäni. No ehdottomasti paras puoli tässä on se, että saa tehdä niin kuin itse tykkää. Kukaan ei ole sanomassa mitä tekee. Et se on niin kuin se, mutta se on myös toisaalta se huono puolikin, että aina ei voi tietää mitä ihmiset haluaa ja mistä ihmiset tykkää. Että välillä menee kyllä todellakin ojasta allikkoon sitten kun tekee semmoista mistä itse tykkää ja sitten huomaa siinä vaiheessa kun myy, että ei kukaan muu tykkääkään siitä eikä ne mene kaupaksi. No varmaan suurin ongelma on se markkinointi tai yksi suurimmista ongelmista on se markkinointi. Ja sitten kyllä tämänhetkinen taloudellinen tilanne on iso ongelma se, että ihmiset miettii hyvin tarkkaan, mihin ne rahansa laittaa. Niin kuin mä sanoin, että ohjaustoimintaa, että mä alussa vedin paljon kursseja, niin kyllä ne on myös niin hyytynyt aika totaalisesti. Noin mun pöllöt on ollut semmoinen, että ihmiset on tykännyt niistä, että kun niitä on saanut vaan sit levitettyä tavallaan sanaa ja ihmiset on nähnyt, niin mulla oli ajatus, että mä teen semmoisen niin nopean, helpon, mikä syntyy, että mitä voisi tosiaan tehdä paljon sarjassa, mutta sitten kun mä rupesin niitä hieroja tekemään, niin mä huomasin, että kyllä tästä täytyy tehdä tämmöinen vähän fiinimpi, mutta ei liian fiini. Ja sitten just se uniikki juttu on se tärkeä, että kaikki on yksilöitä ja jokaisella on oma nimi. Eli tässä on Marilyn. Ja tämän mä tiesin siis tehdessäni, mä tein hänestä tämmöisen neiden ja hänellä on tuossa myös sama luomi, kun mä katsoin vielä netistä, että missä kohtaa Marilynillä on se luomi, niin mä laitoin sen suunnilleen samalle puolelle. Niin tästä tehtiin tarkoituksella tämmönen neiti. Ja sitten hän on Dolores. Tässä on tämmöistä mielestäni etelä-amerikkalaista henkeä nämä väritykset. Siksi hänestä tuli Dolores, kun tämä väritys oli tällä. En mä koskaan kauheasti sitä ajatellut, että no nyt just niin kuin noit mun tekemiä. Että siinä kohtaa, kun ihmiset haluaa niitä, niin siinä kohtaa tulee, että voi vitsi, että se on mun tekemä. Ja sitten se jotenkin, kun pääsee siihen semmoiseen flowhun, kun sä yksinään täällä tekee ja puurtaa, niin kyllä siinä tulee semmoinen tietynlainen semmoinen voittajafiilis.